Miltä tuntuu? Pelottaa. Hyvä. On varovainen. Mikä? Oi. Mä luulin, että sä oot posessa. Mikä? Mikä? Mä haluun pitää susta huolta. Mä haluun katsoa sun perään. Mä en aio palata siihen. Sulla on aikaa vetelehtiä, kun toinen on istunut sun kakkus sun puolesta. Ja löytyy tietokone, iPadi, huoria. Onks sun kellari kovas huori? Mitä sä säädät oikein? Mitä? Sua on lyöty ennen. No voi vittu! Mistä on tullut? Puukosta. Meillä ei ole mitään hätää. Poliisi! Toi on perseestä tää tuu. Mitä sä oikein yrität? Kun elämässä kaiken menettää, silloin vapaus on aina.